Mä oon hoitanut tän, sä tykkääks sä soosta niin paljon? Kyllä. Tota... Pitäis mä ottaa joku noista kipuläissä? Kuka ei oo vielä ollut lala? Mitä? Ja souse pääsikin vielä jatkoon. Pitäisikö tota ottaa sit silleen, että koska täällä oli tää. Tää oli kyllä erittäin hyvä battle. Mikä se... Petsi, joo. Mikä se on? Me tehdään nyt silleen, että Henu, sä tuut battlea uudestaan Toni Samia vastaan, koska teillä oli niin hyvä battle ja tuli se kiroilujuttu, joten nyt on Henu vastaan Toni Sami sitten, koska täällä on. Joten nyt kirjataan, ota mikki. Skibidi way now, ottakaa kivi paperisukseen. Tää on yks biitil, yks akapellan ja Henu odottaa. Selvä! Ensimmäinen biitil. Noni. Check it out, check it out now, yo. Eli vastassa Toni Sami. Aloitetaan siitä, että sä olet Porin paskin. Yo, eli ei oo skillitaso. Yo, ja totta kai sun skillit hajoo. Vähän niinku Atomex, Henu lavalla, niin siinä vaiheessa puolet MC:stä on kadonneet. Yo, eli ne lähtee karkuun. Ja mä voin sanoa, että nyt tulee sattuu, tulee matsku. Mikä on uskomatonta, kato kun jäpä makaamatolla. Joo, otat siinä vähän lepoa. Joo, ja tiedät, Henu sötti hetoo. Joo, mä voin sun päätä siinä vähän vaan sekoittaa. Kato kun Henu tekee ihan järkyttäviä tekoja. Aina niinku räppipäistää, en mä tätä vitun tagispäistää. Ainakaan kadulla, jos se tulee vastaan. Hinulta tippuu aina niin upeet paskaa. Joo, tää on vähän niinku jotain timanttia. Joo, ja jäpällä varmaan kilahti. Joo, mä tulen pääsen vielä finaaliin. Joo! No vittu siit vaan siit. Nyt paska komikkaa kuin joku Pekko. Tää näyttää Esko enemmän Rekko Lesbol. Joo, mitä alat piipittää? Tää kuuntelin sen mopu autossa meikäläisen biisiä. Ollaan autettu freestyle monta kertaa. Jopa Souse voi tämä jäpä servoa. Eli sulla tulee tästä iso traumat. Rauman jätkä sulle täällä nauraa. Eli meikäläinen serva sua ihan itse. Tässä on minun mielipide. Oot paskempi kuin ironinen. Joo, heilutaan tätä siililehtiä. Sä oot niinku ironinen. Kirjoitat valmiiksi sun freestyle settiä. Ehkä menee jäätymään. No tuski edelleenkin. Tää mun mutsi nussi. Eli se jäpä on vähän pini. Se nussi mun mutsi ja sen takia silloin hivi. Eli joo, tää on real matapoka. Se on Toni Sami. Tuli mua vasta. Se on sulle ihan helvetti iso moka. Todellakin ironinen chika mua fanittaa mua tuolla lavan takaa. Ei joo, ja tää jäpä saa ne 200. Eli tossa oli sitä ironiaa. Joo, säkin haluu tulla yöks meikäläisen himaa. Koska siellä on mun systeri. Todellakin nyt vituiksi chatit meni. Mutta jätty mä en tullukaan. Tää on ku Harjavallas tullu jäpä. Eli hullu vaan. Toinen kierros, Henu akapella. Noni, yeah. Eli räpätään sitten ilman biittiä. Mä pystyn rimmas viitis, mus on kimmat kiinni. Etkä sano Henu miksikään hintariksi. Ja mä näyttää jonnekin vähän invaliidit. Missä maasta johtuu, en tiedä itekään. Mä toivon, että jääpä tulee vaihtaa nimeä. Koska toi nimi on täynnä häpeä. Ja totta kai sä voit näyttää kädestä. Mä vois siitä varmaan ennustaa. Joo, ja Henu setti joka tapauksessa aina spessua. Eli spesiaali, jääpä vetää kemikaali. Tää on MC Henu, oma vitu seminaari. Joo, tää on semitaaki. Oikeastaan kunnolla, kato kun jääpä tykkää pullottaa omaa kustaa, eli virtsaa. Ja totta kai Henu lavalla heti dissaa. Etit pizzaa, kun tulee vähän nälkä. Joo, ja totta kai mä haluun tätä välttää. En halua kuulla, mä tarvin korvatulpat. Joo, ja et sä pinkii takana pysty koskaan murhaa. Akapella vähän hakuses. Mut en mä tiedä, en mä tarvi mitään luttilappua ees. Henki loppuu kesken ja keuhkotkin. Mut kannattaa vähän perehtyä niihin MC Henu neuvoihin. Yeah. Yeah. Toni Sami taitaa tänään paremmat setit luoda. Mä purkitan mun kusta ja sen sulle juota. Eli todellakin tästä tulee se oikee kusipää. Hei, kattokaa se
sulla on silmät punaiset, se on vitu nutipää. Ja mä lopetan se kiroilu, sä et osannut olla kiroilematta. Ja tiedättekö mitä, tää on paska. Ja silloin kun se mutsi sai sen vatsassa, se oli silleen, voi helvetti, haluanko mä tämmöstä lasta, tai itse asiassa tämmöstä kehari. Itse asiassa mutsi synnytti sun, ja sun isä on kehari. Ja täällä on yksi kehari, sen nimi on Kari, se on pyörä tuolissa. Mut tiedätkö mitä, vaikka sä uskoo kääntyisit, niin sä et pystyis puhua edes ruotsia. Jou, ja Toni Sami tuli tänne, mä tuli tänne, ole se oikee tähti, jep. Eli okei, ei menny ihan riimin riimiltä. Edelleenkin mikkihiiri läpä toi sitä tätä piipittä. Ei vittu oikeesti, täällä jäpällä ei oo yhtä biisi edes mikseris. Mut just YouTubessa onkin, mihin tää maailma on menos. Todellakin, mä sain se 200, kun mä tein niinku sun mutsi, eli voitti Genos. Sillä rahalla se huorasi, todellakin. Hei, katso ylös, siellä on mun luojani. Siihen meikä kääntyy, siihen meikä uskoo. Hei, nyt te vittu näytä mihin susta on. Kiitos. Kolmas kierros akapellaa. Se biiti, kun biitti on niin paljon kivää. Siksi, koska me käsketään, että teette. Yeah! Ai. Selvä. Olisi kyllä parempi, jos olisi tässä messissä biitti, mutta en mä tiedä, onko sulla stressiä, hiiri. Vähän alkaa tulee paineet päälle ja totta kai mä taas menen tälleen lähentelee vähän niin kuin joku jammu setä. Ja totta kai sä et ole edelläkään pannu ketä, eli varmaan neitsyt. Hyvä, jos sun dikki on edes vittu kerran seissyt. Joo, se on aika vitu surullista. Joo, Henu täytyy aina siitä puhumista. Olen vähän niin kuin presidentti. Eikä tosta sun saa mitään setit selvii. Mä pidän peli henkiä aina hyvänä. En mä tiedä, sun pitäis käyttää jotain kypärää. Sä oot vaan ylhäällä, kun uskot Jumalaa. Hetkonen, mä oon freestylis Jumala, eli sun pitäis jo kumartaa. Joo, eli sä varmaan palvot mua, eikä ketä muija varmastikaan tahdo sua. Tai jos tahtoo, niin se on sokea ja se on vetänyt ihan liikaa nachoa. Joo, eli jotain ihme sipsei, sulta löytyy pitchei. Nää on niin vitu hirveit. Joo, ja hiekkaamis tiima loppu. Mut parempi heittää jotain parempaa tai jotain puttuu. Toni Sami. Yeah. En rupe tässä freestylissa jäpää huijaa. En mä oon neitsyt, menetin neitsyytä niitä jäpä muijaa. Eli todellakin, pani sun muijaa ihan helvekon lujaa. Hei sori Jumala, taisi tapahtu syntinen tapahtuma. Jou, ja tuolla päkkärillä tsekkaili Tiia, Karoliina ja Esko perähän. Hei tiedättekö mitä, tää jäpä ei osaa räppää akapellaa, niin se tulee biitissäkin perässä. Eli todellakin sä tykkäät siitä perästä, tykkäät kakkosesta. Sen takia katsotaan kuka on kakkosena, se on toi jäpä. Meikä on ykkönen täällä tänään todellakin. Kuka haluu, et pääsee swagää tämmönen räpä. Eli tämmönen jäpä pääsee mukaan jatkoon. Heitä on ollut niin paljon mopoautossa, pitäis saada siitä jo katkoon. Eli se pitäis mennä johonkin AA-kerhoon mopoautoista. Se on Toni Sami ja nää on mun autoja. Mä rupeen niitä dissaan, oikeesti mun frendejä. Ja niidenkin mielestä jäpä on ihan hito pellehä. Eli todellakin mä autan sua sun vittu tukseen. Tää on niin pelle jäpä, et se kuuluu sirkukseen. Ja nyt lyödään sille se punainen nenä. Henu, sua ei oikeesti kuulu ketään. Mulla on täällä pieniä merkintöjä. Kliseisiä läppiä Henulla oli yksi enemmän. Vastauksia läppiin Toni Samilla oli kaksi enemmän. Ja ehkä kolmannessa kierroksessa enemmän vääntöä. Joten näiden merkintöjen pohjalta minä pohjustan minun päätökseni, että Toni Sami menee jatkoon. Oho! Kuka muu? Se on yks Masa tuolla, se on semmonen munaa kasvattanut, semmonen jätkä, se ei oo vielä kasvanut sen. Me ei saa himaa kasvattaa lohaa sen enemmän. Mene, hiljaa. Tuu pätlää. Ne. Joo. Vai mä oon sun nauta. Sori, ironinen. Tällä perusteella voisin... Mä en taaskaan tiedä, mä oon niin... Toni Sami kieltämät kävi päälle, mun mielestä sä oot ärsyttävä jätkä, mut sä menit hyvin. Ja sitten Henu taas, mä edelleen tykkään, mut... Saatana. Se on tosi tiukkaa, mut... Tehdään tämmönen kysely, että käsi ylös, kenellä on kusi tai niksahätä.
No niin, eli tota... Tehdään nyt silleen, että menette Henun kanssa tupakille tai kuselle. Tai jäätte tähän kuuntelemaan, kun mä ja Toni Sami otetaan battle. Ja sit 10 minuutin päästä jatketaan kisaa seuraavalla rundilla. Hei vittu. Niin, ilmeisesti tupakkatauko. Joo, tai sit saa jäädä tähän. Henu, sori, sä putosit. Ei vittu. Ja Toni Samiana, sä mene minnekin. Shit! Hei, nää on Batman. Mut tota, kuten huomaatte, se on aina pienestä kiinni. Toi äskenenkin oli oikeesti tosi tasainen. Ja näin. Ja se oli ihan parista kiinni. Ja kuten tossa Henun aikaisemmassakin battlessa, se olisi päässyt jatkoon, jos ei se olisi kiroillut. Et se on oikeesti tosi pienestä kiinni. Ja se ei ole aina niin helppoa, siksi mä laitan näitä merkintöjä, koska oon kuullut näitä battleja koko pienen ikäni. No niin, antakaa mennä. Mä en jää tuomaroimaan teidän paskaan. Ei, me tehdään silleen, että yleisö saa päättää, jos haluaa päättää. Tuolla on ihan ihmiset, jotka vihaa mua, niin se voi... KSP. Okei. Okay. Eli kaikki. Kumpi aloittaa? Aloita sä. Biitin päälle. Vitun Toni Sami. Onks sä poika tosi sasi? Tekis mieli ton jäpä tääl pojes heivaan. Ton jätkä näyttää vitu joltakin vitu keilaan. Tekis mieli kaataa potkin sua naamaa. Aihe taas siihen haavaan ja siihen suolaan vielä saada menet laadaan. Pysy kaukana. Jos mä näkisin sun naaman telkkarissa alkaisin saman tien nauramaan. Tommonen pelle tulee tänne kuha sirittää. Jäpä vittumaisempi kuin Juha Sipilä. Kyl sä tiedät, nyt ne hommat paremmatkin mutkistuu. Mä vihon sua enemmän kuin Alexander Stuppisuu. Eli painu siitä kauemmas. Yhdessä ne voidaan samat jalkaa laulemaan. Toni Sami, sä näytät hintiltä. Et oo koskaan edes saanut skissiä. Todellakin saisi tarvinnut siltäkin muutenkin. Toni Sami tekis mieli sanoa vaan et kuulemiin. Jeesus poika, uskoo Jumalaa. Mä kuulin, että täällä on puhallutus ja siksi mä en oo humala. Selvin päin, mä edes osaa vittu räppää. Ja mitä sä selität, että mä oon altaa kun mun on pieni pätkä. Tule lähemmäs, sit kun meillä on tondis. Jos sun maha osuu ensin muuhun, niin se on vittullinen hondi. Oh, snap! Tuo on eka kerta, kun me battlaan tähän Jeron esikaan. Ironista vähän jännittää ekat battlet, missä se ei oo kännissä. Eikä se oo vetänyt vitusti sisään suoneen. Ironin ei kun Kristian päätty meikäläisen puoleen. Jäädy niinku säkin, kentomassa vastaan. Oletko sä paska? No perusrimellä. Voin kyllä sua servoa. Hei, kyllä sä tiedät, usko yllä kerran herraa. Eli meikäläinen siitä voi alkaa puhua. Mä en jaksa tämmöstä freestyle-juttua. Todellakin alan tätä tiputtaa. Se halus päätää mua vastaan, koska sitä vituttaa. Se, että olen sitä parempi kaveri. Kyllä sä tiedät, tää on mua vasta arempi. Edelleenkin, älä istu kerran, mä oon arempi. Onks tää Stepa? Mä en tiedä, no tuskin ei oo meikäläinen. Onko Usumi, Keijo, eli sua pystyn serva SKR:ssä. Sinne päästään tämmösiä ämmiä, mutta ei tämmösiä uuden jätkiä. Hei, voidaan käyttää yhdessä niitä säkkiä. Todellakin, me käännetään verseet, käännetään ne säkkät. Mä pistasin sun perseeseen. Meni ehkä vähän pitkäksi. En mä tiedä, mä olen sun isäsi, sori. Sanoin laulun, sanoin niin kuin mutsi. Mä oon isä, Krister on sun mutsi. Krister on sun mutsi ja Toni Sami on joka kerta liian skutsis. Kaks vastaa yks, yks vastaa kaks, yks runni kävikö flaks. Joten täällä lavalla kaks hittaria maan tasalla. Mikrofoni, direktööri, uskomainen sekä insinööri. Paski räppi battle koska joku nöyryy tämä kahta rohtaa. Ne ketkä tippu, voisi tippu. Samalla tavalla niinku näillä äijillä kohta. Sä muistutat lohta, sun iho suomuu. Ja sä juovut, joten sä oot nisti heti. Antaa mennä me juomaan, tuo takana on rippivesi. Mut kun Krister alkaa fileen roimaan, niin siltä löytyy kyllä ideoita. Joten siinä vaiheessa hajote ja polla. Vaan jos mä olisin osallistunut, mä olisin voittanut 100-0. Voisi, Stevie Wayne. Toni, lähdessä homo vessaan, niin sä voit piilottaa sun vatsaa tohon teltaan. Enkä koita äijää, to saarnata, sun myötärön koko päivän tasaja. Eli vittu saatava suuri, sun maho on niin iso, et se piilottaa saatana
puukii. Muu vitu pimennys on pimeetä, sun tyyli on himmeetä. Ei oo vitu kiperää tai kirpeetä mitenkään imellä sittenkään itkemään. Enkä jaksa kuunnella sua pidempään livetä. Otteesta nopeempaa, komeempaa, sokeeta. Pellennä sua pidä, sä et oo saa mitään. Lännestä itä ei oo järkeä siinä mun kärjessä. Mitä vitu MC-nä pidä sua en ollenkaan. Muotoilen naaman polvenkaan. Teksti tulee solken, onks täs joku ongelma? Kyl sä tiedät, mä hirtas tohon kaulan korru. Sä voit alkaa nauraa, mä väännän lorru. Jee, väännä tota loru. Sori M, sua nyt alkaa pakko toru. Todellakin tää on edelleenkin jännä. Mä en yleensä koske tommosta M-ää. Tää jäpä näyttää ihan istil tai missil. Joo, katso tätä, tässä on aina tissi. Mihin sä voit tänä iltan koskee? Ota multa homo vaikka koskee. Todellakin toi oli hauskaa. Hei kaikki sulle yleisössä nauraa. Toi hiton pori kasa. Sulle naurattu jäpä, joka dissas mua eri massa. Eli sekin tulee mun puoleen. Todellakin tuu tänä täällä kuolee. Mä en tiedä, että antako tällä enää sähkältä kannan pista. Hei joo, erotik sentteri tehdä tälle koukkaan lista. Todellakin väkäri, osta sieltä dräbäri. Tää ei ole räbäri, se halusi täs väkääkin. Todellakin, mä en oo mikä paski. Juon vaan kahvi, sä oot vittu pahvi. Tääl on biisi, se on vain kasvi. Siinä koitaan tolla Bob Marley. Tää ei oo känni tai on, kun se juo jotain Marlii. Eli jotain Marley juissii. Todellakin, ja nyt menee luistin ohi. Se on toni, täällä hinto porista. Vaan tuli tänne todistaa, edelleenkin komistaa. Eau, jäpähän kun joku Jari Sillan pää. Mä en sua täällä edes nää. Sanoit jotain Stubis ja Sipilä. Eli vittuun koita, poika täältä kipittää. Mulla on paljon niitä voimia. Joo, sä oot paska kun Timo Soini. Joo, ja mun herra on Jeesus. Täällä jäpä tuli, asui turvapaikkakeskuksessa. Oho, sori, se oli hyvä läppä, meni vähän sekasin. Joo, ja Krister on niin rikas, että se menee vaan sekasin. Kristeri voitti tän battle, jatketaan ne oikeita battle. Mä vedän vielä yhden akapellan rundin, niin ollaan taas noin. Joo, okei, yksi akapella, mä kuuntelen. Päästä ne paineet, päästä ne! Jos te näkee, ei sitä räppäriks luulis edes. Tekis mieli potkis sen vittuun, saat lainaa mun kumin venet. Ei tommos tarttiin vaan dissaa, se lupas bäkkärin tarjoilut, siellä on Atrian pizzaa. Ja liitistä sitä vittu halvinta kokista, maitokin on tongittu, kun se kaivo sitä roskista. Ja kahvi, se maistuu pahalta, se luulee, hyvät räppärit tänne saa ostettu rahalla. Pidä sua paskana, joku vittun 200. Onks sä ikinä poika ruvennu edes haslaamaan, aika alkaa maksamaan. Mulle 50. Tästä toiminnasta totta kai se siis tympii. Sun on parempi mennä sinne kotiin vaan. Sun takia meikäläisellä on uskovainen ja homofobia. Mitä sä katot sinne? Onks sun kaveri auttamas? Vittu et mä haisen pahat, parempi pysyy kaukana. Tää alat pyörtymään. Mä oon parempi kun se aika alkaa myöntymään. Jos sä kumarat mun niinku Jeesuksen, niin käännä perse tänne, mä alan työntymään.